Aloituksen päälle ja sitten lähdetään. Sydämestä tervetuloa tähän meidän 4. webinaariin, jota Sarin kanssa on pidetty. Meitä on mukavasti ollut muutamasta ihmistä mukana näissä webinaareissa ja on ollut tosi arvokas kokemus myös meille pitää webinaareita intohimon ja ehkä sydämen aiheesta ja palautuminen, holistinen hyvinvointi, itsemyötätunto, hermosto, mieli, uni, mitä kaikkea se on, Sari, tässä. Ja mun nimi on Jaana Hautala, oivaltamaan.fi. Ja näitä asioita teille, jotka tapaat ensimmäistä kertaa meille, niin on tutkinut aika tarkkaan 13 vuotta ja valmentanut intohimolla, koska uskon, että me voidaan palautua ympäri vuoden. Ja tiedän ja olen itse myös saavuttanut sen tunteen. Ja tämä on myös syy vähän avata ja jakaa näitä maksuttomia webinaarien kautta. Ja Sarin kanssa me on löydetty jo joitain vuosia sitten toisemme ja tämän tiimoilta meiltä on tulossa verkkovalmennus tammikuussa. Mutta ole hyvä, Sari, sä olet tänään pääwebinaarin pitäjä. Tämä on 4. webinaari, kun ensimmäinen on ollut vähän niin kuin hermostosta ja aivoista. Sun toinen webinaari koski? Niin, tämä on se toinen webinaari nyt. Niin, mutta se toinen webinaari, mikä oli sun ensimmäinen. Niin. Joo, se oli niitä taustatekijöitä, joita tulee enemmänkin just fysiologisesti ottaa huomioon, että mitä se kuormittuminen ja palautuminen tarkoittaa meidän hermoston ja aivojen kannalta, että jos me tunnetaan itsemme kuormittuneeksi ja väsyneeksi, niin mitä siellä tapahtuu. Ja sitten tänään mennään enemmän käytäntöön ja arkeen, mutta toki sitä kehollistakin puolta tässä aluksi vielä viritellään ja käydään läpi. Joo, ja se viime kerran webinaari, eli 3. se oli enemmänkin itsemyötätunto ja tunteiden säätelyn vaikutus palautumiseen, eli vähän eri näkökulmat. Mutta ole hyvä, Sari, kaikki ehkä kuuluu vielä, sä oot ollut ensimmäisiä webinaarikatsojia joukossa. Mä laitan mikin kiinni ja annan sulle pääpuheenvuoron täältä Lasilaaksosta. Ole hyvä. Joo, kiitos Jaana ja tervetuloa munkin puolesta kaikille. Mä laitan nyt ihan ensimmäisenä ton esityksen teille näkyville näin, niin päästään aloittamaan. Eli todellakin niin palautumisen ja sitä kautta vahvistumisen äärellä ollaan. Mun tausta tulee henkilökohtaisesti siltä puolelta, että olen joskus ollut varsinainen suorittaja ja osannut kuormittaa itseni äärimmilleen, eli olen käynyt siellä äärirajoilla ja vähän ylikin, ja sieltä sitten kumpuaa semmoinen syvä viisaus, mitä se mulle henkilökohtaisesti tarkoittaa, ja sitten totta kai se ymmärrys siitä, minkälainen kokemus se kuormittuminen voi sillä laidalla olla, mutta onneksi palautuminen on paljon muutakin kuin, että tarvitsee välttämättä mennä sinne äärirajoille, vaan se on ihan päivittäisiä asioita ja valintoja. Fysioterapian puolelta se pohja on ikään kuin luotu ja siellä tuli ymmärrys siitä kivun värittämästä arjesta asiakkaiden myötä ja toisaalta myös se ymmärrys siitä holistisuudesta, kokonaisvaltaisuudesta, josta Jaana jo tuossa mainitsikin, että miten paljon meidän kehollisen kokemuksen taustalla on myös paljon muitakin asioita kuin pelkästään se keho, fysiologia ja semmoinen patologisuus ikään kuin, että miten paljon ympäristö ja meidän sisäiset tekijät voi olla kuormittavia ja sitä myöten sitten lähdin tutustumaan muun muassa mielenvoimaan, ajatuksiin ja semmoiseen henkiseen jaksamiseen. Ja sitten viimeiset vuodet tässä onkin sitten oikeastaan puhtaasti niiden ympärillä tehnyt töitä, että ei enää semmoista perinteistä fysioterapeutityötä ollutkaan. Ja näitä palautumisen sisäisten tekijöiden merkityksellisyyksiä on jo vuosituhansia sitten meidän suuret ajattelijat pohtineet ja niitä viisauksia on ollut kautta aikain. Vahdi ajatuksiasi, niistä tulee sanoja
vahdi sanojasi, niistä tulee tekoja, vahdi tekojasi, niistä tulee tapoja, vahdi tapojasi, niistä tulee luonne, ja vahdi luonnettasi, siitä tulee kohtalo. Eli semmoisesta jo kautta aikojen koskevasta ilmiöstä on kyseessä, ja niihin vastauksia on varmasti jo tutkittu aina kunkin aikakauden mahdollisuuksien mukaan. Ja meillä näiden webinaarien tarkoituksena ja tavoitteena on ollut se, että tulee vieläkin enemmän ymmärrystä, mitä tämä kuormittuminen ja palautuminen on. Ja tämän päivän webinaarin ydin on siinä, että tarkastellaan sitä, että miten arjen tavoilla me voidaan vahvistaa meidän omaa palautumista ja miten me voidaan vaikuttaa meidän vireystilaan. Ja sitten toisaalta me toivotaan semmoista innostumisen, uteliaisuuden avautumista kullekin omalla tavallaan siitä omasta toiminnasta, mahdollisuuksista, haasteiden ymmärtämisessä siitä omasta yksilöllisestä näkökulmasta. Ja sitten toisaalta, että tulee sitä rohkeutta myös kokeilla jotakin uutta, joka sitten ehkä palvelee tässä hetkessä, tulevaisuudessa ja pitkällä tähtäimellä paremmin kuin mitä ehkä on ollutkaan. Mutta koska palautumisen äärellä nyt tässä ollaan ja siihen liittyy aina nyt hetkeen virittäytyminen, niin otetaan tämän sinisen pilvisen hattara taivaan myötä niin pieni laskeutuminen tähän hetkeen, eli jokainen siellä omassa tilassaan, missä tällä hetkellä olet, niin hakeudu semmoiseen parhaaseen mahdolliseen asentoon. Ja jos olet vaikka istua, niin voit vähän liikutella jalkapohjia lattiaa vasten, saada tuntumaa sieltä. Ja jos hyvältä tuntuu, niin voit vaikka laittaa käsiä vatsan päälle tai rintakehälle ja laskeudutaan rauhallisen hengittämisen kautta tähän webinaariin ja omaan kehoon. Eli rauhallisesti omassa tahdissa, yksinkertaisuudessaan hengitetään nenän kautta sisään ja pienen paussin kautta hengität ulos. Silmät voi olla kiinni tai vähintäänkin silmäluomet vähän alas laskeutuneena, jolloin se ympäröivä maailma ikään kuin sulkeutuu hivenen pois. Ja hengitä sisään. Ja puhallat vapaasti ulos. Ja toista vielä pari kertaa ihan omassa tahdissa, oman hengitysrytmin mukaan. Ja voit vaikka pyöräyttää hartiat rauhallisesti pari kertaa ympäri. Sen pidempää rentoutumisen tai hengitysharjoitukseen me emme nyt tässä laskeudu, mutta että siinä jo pienessä hetkessä saattaa semmoinen laskeutuminen toivottavasti tapahtua. Nyt kun me tähän webinaariin mennään ja erilaisia tapojen kannalta niihin liittyviä asioita käydään läpi, niin on hyvä muistaa, että me jokainen ollaan meidän oman arjen asiantuntijoita. Tässä webinaarissa kaikki, jotka me tässä kokoonnutaan yhteen sekä nytten että sitten myöhemmin tallenteen kautta, niin tähän ikään kuin kerääntyy yhtä monta arjen tarinaa kuin meitä ihmisiä on. Ja sen takia tulee muistaa, että se lähtötilanne on aina yksilöllinen, se värittyy sen hetkisen elämäntilanteen, arjen, mahdollisuuksien ja haasteiden mukaan. Ja tulee luottaa siihen, että me ollaan itsemme asiantuntijoita ja sen arjen, jonka me eletään, mutta toki sitten voi näitä näkemyksiä ja nyt mennään yleisellä tasolla, kaikkia mahdollisuuksia me ei voida ja ehditä tämmöisessä webinaarissa avata, mutta toivon mukaan sieltä jotain pieniä oivalluksia, vinkkejä, ehkä tulee semmoisia, joita voit sitten ottaa
itsellesi mukaan sinne omaan arkeen, mutta ne on aina toki muokattavissa siihen omaan lähtötilanteeseen. Ja nyt semmoisia niin kuin tähän virittäviä kysymyksiä voi itselleen esittää, että minkälaisena kokee sen oman arjen, rytmin, onko siellä tasapainoa, niin sanotusti vastapainoja kuormittumisen, palautumisen, oivallusten, haltioitumisten myötä, jossa on palautumiselle riittävästi tilaa. Ja toisaalta, että minkälaisia jo toimivia tapoja on käytössä, niitä varmasti on, mutta että miten näkyvinä ne on ja miten päivittäisellä tasolla ne toteutuu. Ja toisaalta on myös tärkeää siihen omaan lähtötilanteeseen myös ottaa se tietoisuus mukaan siitä, että mitkä ne taustalla vaikuttavat kuormitustekijät tai mahdollisesti kuormittaviksi muodostuvat tavat on ja onko siellä muokkaamisen mahdollisuuksia. No mitä ne tavat sitten on, jonka äärellä me ollaan? Aristoteles on joskus tämmöisen ajatuksen luonut, että olet mitä toistuvasti teet. Erinomaisuus on siis pohjimmiltaan vain tapa. Eli se semmoinen arjen supervoima tai se meidän niin kuin eteenpäin työntävä energia ja voima arjessa, niin se rakentuu itse asiassa aika pienistä asioista ja se toistuvuus on siellä taustalla se ratkaiseva tekijä. Järjestelmällinen, johdonmukainen ja se, että on sitä sitoutumista siellä taustalla. Että sitoutuu itseensä ja siihen, että huolehtii itsestään päivittäisellä tavalla. Tottumus on kuin toinen luonto, niin se kuvastaa mun mielestä hyvin sitä, että me itse asiassa eletään aika paljon tapojen kautta. Mun mielestä me ei olla tapojen orjia, mikä on myöskin eräänlainen kuvaus joskus arjesta. Meillä on vapaus ja mahdollisuus muokata ja tehdä kirkkaita valintoja sen suhteen, mitä me lähdetään toistamaan ja mistä me se meidän luonto rakennetaan. Meillä on tavat ajatella, meillä on tavat olla vuorovaikutuksessa, meillä on tavat jopa siihen, että miten me reagoidaan ja minkälaisia tunteita me viritetään. Ja tässä on niin kuin mainittuna vain murto-osa siitä, mitä kaikkea. Sitä ei aina tule ihan ajatelleeksikaan, että miten pienistä ja hienovaraisista tavoista meidän oleminen ja tekeminen itse asiassa muodostuu. Ja pelkästään jos mietitään tätä hetkeä, tätä vuoden aikaa joulun alusviikkoa, tässä on reilu viikko jouluun, niin pelkästään sinnekin jo kätkeytyy tapoja, perinteitä, jotka saattaa kulkeutua hyvinkin kaukaa. Kasvuhistorian kaiku saattaa näyttäytyä jo niin kuin tässä hetkessä. Ja tähän eriskummalliseen vuoteen ja tähän jouluun saattaa sisältyä vähän semmoista myös kummallistakin tunnetta ja ajatusta, koska mahdollisuudet toteuttaa ehkä niitä tutuksi tulleita jouluun liittyviä perinteitä ja tapoja, niin ei ehkä pystytäkään tästä vallitsevasta tilanteesta johtuen toteuttaa. Saattaakin olla vähän sillä tavalla, että se herättää erilaisia tunteita ja ajatuksia ja että miten tämä joulu rakennetaan, niin se myös niin kuin vähän kuvastaa sitä, että miten myös niissä arjen tavoissa meillä on niitä piiloutuneita malleja, kaavoja, jotka saattaa tulla hyvinkin kaukaa. Ja sitten niiden muokkaaminen ei välttämättä olekaan ihan yksinkertaista, ja se vaatii semmoista syvempääkin tarkastelua joskus. Ja se johtuu oikeastaan siitä, että meillä on semmoista syväohjelmointia, jotka kumpuaa ihan jo siitä, että perustavaa laatua olevasti, että mikä meidän suhde meidän itseen on, mikä meidän minäkäsitys on, ja sieltä kun mennään vielä pidemmälle, mitkä on arvot ja uskomukset, joista Jaana on puhunut tosi paljon ja kirjaakin löytyy, ihan fantastisia avauksia siellä, miten ajattelu on meillä
se vahva sisäinen tekijä, joka sitten mallintuu meillä itse asiassa teoissa ja tavoissa. Että miten sieltä kytkeytyy päälle se, mikä sitten realisoituu muun muassa muille ihmisille, että miten me käyttäydytään ja minkälaisia tapoja me ollaan omaksuttu. Ja me ei niihin mennä nyt sen enempää, niistä Jaana puhui silloin ensimmäisessä webinaarissa ja vähän jo siinä toisessakin ja näin, mutta että on hyvä ymmärtää, että ne niin sanotut ohjaavat voimat, niin ne on itse asiassa siellä meidän sisäisessä kokemusmaailmassa, mikä me luodaan ihan itse, mutta jonkun verran on myös ehkä piilossakin siellä uskomuksissa ja niiden sitten esiin tuominen on omanlaisensa prosessi ja mahdollistaa myös sit muutoksen siellä toiminnan tasolla. Ja sitten on toki ne ulkoiset tekijät, jotka ohjaa meitä joskus ehkä vähän reaktiivisestikin, varsinkin silloin, jos me ollaan väsyneitä tai meillä ei ole perustarpeet tullut tyydytetyksi, me ei olla niin kuin huolehdittu itsestämme, niin silloin ne ulkoiset signaalit ja ärsykkeet saa meidät ehkä helpommin huomioimaan joitain asioita, esimerkiksi syömiseen liittyen tai tämän tyyppisiin ihan arjessa tapahtuvat normaalit päivittäiset toiminnat, että ulkoisissakin tekijöissä on paljon niitä meihin vaikuttavia. Ja sitten kun niistä tulee tietoiseksi, niin sitä pystyy pikkasen loiventaa, että niin sanotusti pysyy siinä omassa tietoisuudessaan ja pystyy tekemään hyviä tietoisia valintojakin. Ja toki meillä erilaisiin toimintaympäristöihin kytkeytyy erilaisia toimintamalleja. Ihan jo, että kun astuu työpaikalle, niin siinä toimintaympäristössä on oma toimintakulttuurinsa ja harrastuspiireissä, kodin ja ystävien siellä yhteisöissä. Ja toki sitten kun mennään vielä laajemmalle, niin sitten median vaikuttamiset, meidän kulttuuri, yhteiskunta ja niin edespäin. Eli hyvin paljon pelkästään siellä, että mitä me arjessa niitä valintoja tehdään, niin se onkin paljon syvää luotaavampaa ja niitä vaikuttimia on siellä paljon. Aivojen toiminnan osalta, niin kun jaetaan se karkeasti kahteen, tässä olikin jo silloin ensimmäisessä webinaarissa pikkasen, niin on hyvä niin kuin ymmärtää se, että arjessa meidän monet toiminnot ja tavat on piiloutuneena sinne autopilotin taakse. Me tehdään automaattisesti asioita ilman, että meidän tarvitsee miettiä. Siellä on pukeminen, hampaiden peseminen, nukkumaan valmistautuminen, syöminen ynnä muuta, autolla ajaminen. Ja se on tärkeä osa aivojen toimintaa, koska aivojen on tarkoituskin päästä helpolla. Autopilotti ei vie paljon energiaa ja ei meillä ole mahdollistakaan olla niin paljon läsnä ja tietoisesti tämä tehdään. Se on todella kuormittavaa. Ja sitten tämä tietoinen puoli, se hitaampi, kognitiiviseen toimintaan tarkoitettu ongelmanratkaisuun, päätösten tekoon, niin se sitten vie enemmän energiaa. Ja siellä myöskin sit tapahtuu se uudelleen oppiminen ja uuden ohjelmointi, että meidän tuleekin muistaa ja olla läsnä. Hei, että mä oon harjoittelemassa sitä, että vaikka opettelen tauottamaan työpäivää tai joku uusi toiminto, jonka haluaa ottaa omakseen, se tuleekin itse asiassa muistaa. Ja väsyneenä me helposti sit ikään kuin keinahdetaan sinne autopilotin puolelle ja sitten jossain kohtaa, kun on taas voimavaroinen, sitten muistaakin, että miten mä nyt unohdinkaan, että munhan piti niin kuin tehdä näin ja näin. Eli oppimisen prosessi on sitä, että me ikään kuin häilytään tuolla autopilotin, jossa on ne vahvat toimintamallit, jotka on urautunut ikään kuin luoneet yhteydet siellä aivoissa toistojen kautta hyvin vahvoiksi, ja ne on olemassa siellä. Ja yhtä lailla sitten tuolla aivojen niin kuin hitaammalla puolella, tietoisemmalla puolella meidän tulee sitten tehdä niitä toistoja tietoisesti, jotta me ikään kuin viedään se tuonne autopilotin puolelle, ja se tapahtuu toistojen kautta. Ja nyt tähän kohtaan niin kuin ollaan tämän 2020 vuoden lopussa, niin voisi
vielä niin kun ollaan kuormittumisen ja palautumisen teemoissa, niin se, että mitä tämä vuosi on monelle ehkä tästä näkökulmasta niin kuin tuonut uutta, että on saattanut tuntea itsensä väsyneemmäksi pitkin vuotta, niin osaltaan selittyy myös sillä, että me ollaan itse asiassa vähän pakotetustikin oltu tuolla aivojen hitaammalla puolella, joka tarvitsee energiaa ja toisaalta väsyttää meitä. Koska uutisten seuraaminen on saattanut lisääntyä. Me ollaan eri tavalla tietoisia päivittäisellä tasolla ihan niistä perusarjen tavoista, esimerkkinä vaikka kaupassa käynti. Et sinne ei enää niin huolettomasti olekaan tänä vuonna voinut mennä vaan kahta kättä heiluttaen, vaan tarvii muistaa, että onko maski ja siellä on ne käsidesit ja ehkä vähän eri tavalla seurataan sitä kanssakulkijaa, etäisyyksiä. Eli meillä sitä havainnointia on tänä vuonna ollut paljon enemmän arjessa kuin mitä normaalisti. Et se ei olekaan ollut niin huoletonta. Ja silloin me ollaan oltu nimenomaan täällä tietoisen päätöksenteon ja niin kuin hitaamman aivon puoliskolla. Ja osaltaan se väsyminen johtuu myös siitä, että se vie meitä enemmän energiaa. Että me mietitään tämmöisiä asioita. Ja kiinnitetään huomiota enemmän. Plus toki monet muut ilmiöt tämän vuoden aikana. No nyt sitten kun mennään näihin tapoihin ja miten niin kuin tässä on esimerkki vaan, että miten me joskus semmoisilla hyvin ehkä harmittomillakin tavoilla saatetaan itse asiassa rakentaa kuormittumista. Että tässä on esimerkkinä se, että jos me korjataan väsymyksen tunnetta esimerkiksi useimmilla kahvikupposilla päivän aikana, jossa on ainesosana kofeiini, joka itse asiassa on hermostoa virittävä ja sitä sympaattista puolta herättelevä osa. Niin jos sillä me korjataan sitä väsymystä, niin se palkinto siinä hetkessä on ehkä hyvinkin palkitseva. Eli väsymyksen tunne katoaa, mutta mitä niin kuin pitkän aikavälin tulos sillä on, niin se rakentaakin meillä heikkoa unenlaatua. Ja mitä enemmän me toistetaan tämän tyyppistä tapojen kehää, jossa me korjataan esimerkiksi sitä väsymyksen tunnetta, kuormittumista tai mikä se ikinä onkaan. Tuossa kofeiinin kohdalla voi olla mikä tahansa toiminto. Siinä voi olla sokeripitoinen asia tai sitten siinä voi olla, että liikunnan osalta, että olisikin hyödyllisempää ehkä tehdä rauhallista venyttelyä tai kävelylenkkiä, menee silti vaan puskemaan vaikka kovatehosta liikuntaa, niin siitä niin kuin hetkellisesti tulee semmoinen hormoniaalto, jolla niin kuin pääsee yli sen tunnetilan tai kokemuksen, joka alun pitäen on ollut epämiellyttävää ja kuvittelee, että sillä niin kuin rakentaa parempaa jaksamista, mutta se itse asiassa niin kuin rakentaakin heikompaa unenlaatua. Eli me voidaan luoda tämmöisiä kuormittumisen kierteitä niiden meidän omien tapojen kautta tahtomattammekin. Ja sen vuoksi on hyvä ymmärtää jonkun verran, että minkälaisia viritysvaikutuksia niillä meidän arjen tavoilla on sinne meidän hermostoon ja aivoihin. Että mitkä rakentaa palautumista ja mitkä itse asiassa rakentaa kuormittumista. Et pelkästään kofeiinista tiedetään, että se puoliintumisaika on se 5-6 tuntia. Että jos ottaa iltapäivän vielä myöhäisempinä tunteina kahviannosta tai jollakin saattaa olla energiajuomaa tai jotain muuta, niin se näyttäytyykin siellä unen alueella laadullisessa tekijässä. Et me ollaan unessa, mutta sitten siellä pinnan alla niin meillä ei olekaan sitten se rauhoittumisjärjestelmä aktiivisena. Ja palautumisen se vahva perusta, niin me luodaan näiden tietoisesti opeteltujen hyvien tapojen kautta. On ne sitten pysähtymisen hetket, tauottamiset, on se sitten syömisen alueella, liikkumisen alueella. Nämä on hyvin yksilöllisiä, että mihin kannattaa varsinkin alussa lähteä keskittymään. Mutta että semmoisia niin kuin pikavippejä tällä alueella niin kuin ei yleensäkään ei ole, että se tulee sieltä johdonmukaisesta, järjestelmällisestä tekemisestä ja sitoutumisesta päivittäisellä tasolla. Ja tässä on mun mielestä hyvä filosofi Vernon Howard on joskus
tästä muutoksen tekemisestä todennut näin, että on virhe ajatella, että on jo myöhäistä muuttaa vanhoja huonoksi osoittautuneita tapoja ja tottumuksia. Jos napsautat huoneeseen valon päälle, ei ole väliä sillä, kuinka kauan huoneessa on ollut pimeää, valo valaisee joka tapauksessa. Eli me pystytään tässä hetkessä jo nyt lähteä rakentamaan niitä parempia toimintamalleja meidän arjessa, mitä se sitten ikinä meille kullekin on. Ja tulee vaan sitten osata ymmärtää, rakentaa ne viisaan. Niiden äärellä me ollaan näiden webinaarienkin osalta oltu. Ja tosiaan niin se hermoston viritysvaikutusten toimintamekanismi on hyvä ymmärtää. Toki me ei niin kuin jokaista arjen tapaa tämän kautta, ei meidän tarvitse sitä pohtia, mutta on se ymmärrys siitä, että milloin me painetaan sitä kaasujalkaa ja viritetään sympaattista osaa ja milloin me tietoisesti painetaan jarrua ja hiljennetään niitä kierroksia, eli parasympaattista palautetta. Ja niitä vinkkejä nyt esimerkiksi tässä tulee. Eli arjessa on niin kuin hyvä jonkun verran tiedostaa sitä, koska joskus käy niin, että meidän subjektiivinen kokemus, uskomus tai ajatus on niin, että tämä asia rentouttaa vaikka. Karkeana esimerkkinä vaikka tupakointi ja hermosauhut. Joku saattaa ajatella, että nyt tarvii mennä ottaa, että hermostuttaa ja niin tarvii rauhoittaakseen ottaa vaikka tupakka. Niin itse asiassa se ei sitä fysiologiaa ja hermoston puolta rauhoitakaan, vaan se hyvin vahvasti kytkee sitä kaasu- ja sympaattista puolta. Ja sama esimerkiksi siinä kofeiinissa ja näin. Se oli vain esimerkki tässä kohtaa. No, sitten kun me mennään näihin arjen tapoihin, niin yksi keskeinen kysymys on se, että mikä on riittävää. Joskus me rakennetaan ja ikään kuin estetään itseämme astumasta toiminnan alueelle sen takia, että me ajatellaan, että me ei tehdä tarpeeksi tai että ei tästä voi olla mitään hyötyä, kun en mä pysty parempaan niin sanotusti tai enempään. Ja tämä ilmenee monesti vaikka liikkumisen saralla. Ja me saatetaan verrata itseämme johonkin kuvaan itsestämme vuosien taakse. Tai sitten meillä on joku fantasia että olisi hienoa tehdä kaikki asiat täydellisesti. Kun sitten meidän tulisi laskeutua hyvin niin kuin alas maan tasalle ja miettiä, että mikä on se yksinkertaisin ja helpoin ponnistus siihen. Ja se riittävyys laskea realistisesti sille tasolle, jossa me tällä hetkellä ollaan. Ja se vaatii sitä tiedostamista siitä omasta lähtötilanteesta. Ja toisaalta myös se riittävyys omassa arjessa, että miten riitän itselleni. Sekin voi olla ihan hyvä kysymys. Ja miten riitän muille. Se on aika iso kysymys ja merkittävä myös tämän palautumisen ja kuormittumisen teemalla. Mä löysin Eeva Kilven runon. Tämä jotenkin osui tähänkin aikaan. Että on paljon, mikä jää pois, kun voimat loppuvat, mutta paljon on yhä jäljellä. Paljon muuttuu. En ollut valmistautunut siihen. Tämä kesä oli erityisen kuuma. Se vei voimia, ehkä ei vielä kaikkia. Täytyy miettiä asioita helpommiksi, että voi yhä olla luonnossa ja hiljaisuudessa. Ja mulla tuli jotenkin tämä vuosi tästä mieleen, että ikään kuin toi kesä oli erityisen kuuma, niin mä mietin, että tätä vuotta, niin mä voin henkilökohtaisesti rehellisesti todeta, että kyllä se vei voimia. Ei kaikkea, mutta piti miettiä omaa arkea helpommaksi, vähän pienemmäksi. No se tuli automaattisestikin ehkä, että elämä on pienentynyt. Jollain tapaa se saattoi olla myös kuormittava tekijä. Jotta voi yhä olla luonnossa ja hiljaisuudessa, että uskoisin, että tämä runoilija nautti luonnosta ja hiljaisuudesta. Eli hän halusi laittaa
asioita helpommaksi, jotta hän voi edelleen nauttia siinä, missä hän kokee merkityksellisyyttä, nautintoa ja haltioitumista. Mun mielestä oli hieno runo. Ja kokonaiskuormitus ratkaisee, eli kun arkea miettii, niin se, että kuinka paljon meillä on siellä asioita, jotka määrittää meidän tekemisen laatua ja määrää, tietenkin myös sisäiset tekijät, niin kokonaiskuormitus ratkaisee. Ja silloin kun se kuormituksen alue heilahtaa, että sinne alkaa tulla semmoisia ylimääräisiä kuormittavia tekijöitä, niin silloin monesti myös se voima ja jaksaminen alkaa siellä huveta. Ja joskus sen kokonaiskuormituksen haravoiminen ja sen niin kuin tutkailu voi olla ihan paikallaan. Miten paljon siellä on niitä vaateita, miten paljon on vaateita toisaalta itse itsellekin. Se kokonaiskuormitus on se tekijä. Ja tärkein sen kuormituksen meidän valveilla olon latauttava elementti arjessa on uni, palautuminen ja elpyminen. Ja on varmasti aika jännä ajatella, että unen laatu rakentuu valveilla ollessa. Se lähtee siitä hetkestä, kun me herätään, siihen hetkeen, kun me nukahdetaan. Se on jotenkin niin kuin paradoksaalista ajatella. Ja sitten kun me nukahdetaan, niin me ollaan unessa. Me ei siinä tilassa me ei oikeastaan enää voida tehdä mitään. Se toteutuu, mikä toteutuakseen on, ja mitä aineksia me valveilla ollessa niiden päivän toimintojen, edellisen päivän toimintojen myötä ollaan viritetty meidän kehojärjestelmään, meidän mieleen, niin ne on ne latautumisen ainekset siellä unen alueella. Ja sen vuoksi se arjen hienovaraisuus toisaalta tästäkin näkökulmasta on tosi tärkeää, että mikä on se päivän aloitus, mikä on se päivän lopetus ja mitä kaikkea siihen väliin mahtuu. Mutta jotenkin mä uskon ja mä omassakin arjessa niin kuin huomannut sen, että pelkästään jo päivän aloituksen ja päivän lopetuksen vahvistaminen antaa todella paljon liikkumatilaa siihen väliin. Ja sinne väliin sitten tarvitaan niitä elpymisen hetkiä ja tauottamista, koska kaikki se toiminta vaikuttaa meidän hermoston hiritykseen, aivotoimintaan, aineenvaihduntaan ja näin poispäin. Ja varsinkin jos tietää, että omassa arjessa määrätekijät, kun tutkimukset sanoo, että aikuisen olisi hyvä 7-9 tuntia nukkua unta, tiedän esimerkiksi, että jotkut epäsäännöllistä ja vuorotyötä tekevät eri aloilla, että määrätekijät ei yksinkertaisesti aina vaan toteudu. Työ määrittää niin paljon sitä arjen rytmiä ja ajankäyttöä, niin silloin erityisesti niin laatutekijöillä, se mitä tapahtuu valveillaolon aikana, niin on hyvin paljon merkitystä, koska jos määrää ei voi kasvattaa, niin silloin kaikki panos tulee laittaa niihin laatua rakentaviin tekijöihin. No joskus tilanne sitten menee siihen, että kerta kaikkiaan ei ehkä ole energiaa ja me varmasti kaikki ollaan oltu semmoisessa, että väsymys niin kuin kantaa sitä arkea, niin esimerkkinä, että jos sitä väsymystä lähdetään just korjaamaan sokerilla, että verensokerit lähtee heittämään ihan hirveästi ylös ja alas vuoristomaisesti, niin me itse asiassa rakennetaankin väsymisen tilaa. Siellä on se hetkellinen helpotus, mutta että me ollaan ikään kuin kiinni silloin siinä tietyssä ulkoisessa tekijässä. Ja se on hyvin niin kuin semmoinen hermostoon ja aivotoimintaan vaikuttava, kuormittava. Ja esimerkiksi kofeiinit tai raskas syötävä. Sen sijaan niin kuin siellä arjessa pieniä vinkkejä, mitä voi itselleen ottaa, niin joskus saattaa päiväuni, jos se on mahdollista, niin olla ihan paikalla. Maksimissaan puhutaan sitten 10-20 minuutin säännöstä, että se ei sekoita sitä meidän sisäistä rytmiä, mutta ihan jo parikin minuuttia riittää. Sitten tässä on muita semmoisia virittäviä tekijöitä.
Ja sitten toki tulee olla se tietoisuus siitä kokonaiskuormituksesta, että onko tarve virittää, että onko kenties niin kuin hermosto mennyt siihen niin kuin parasympaattiselle puolelle turhan vahvasti, että sieltä niin kuin tarvitaan sitä nostetta, mitä voidaan tehdä näillä kyseisillä toimenpiteillä, joita tuossa on niin kuin mainittu, vai onko sitten tarvetta sille levolle ja syvemmälle palautumiselle. Eli jonkun verran me voidaan ikään kuin vaikuttaa siihen vireystilan säätelyyn, mutta sekin tulee silloin niin kuin viisaasti arvioida. Ja unipaine on yksi tekijä, että tuossa kun toi kaveri oli sohvalla, niin semmoinen passiivinen arki, että esimerkiksi jos me jumitutaan päiviä peräkkäin sohvalle ja ei ole semmoista niin kuin arkiaktiivisuutta siellä, niin se ei itse asiassa rakenna semmoista niin sanottua luonnollista unipainetta. Et tietynlainen aktiivisuustaso siinä heräämisen ja nukkumaan käymisen välissä rakentaa tervettä unipainetta meidän kehossa. Ja sinne se rytmin löytäminen ja syöttäminen, on se sitten sen aktiivisuuden ja syömisen kannalta. Meidän keho tykkää rytmistä. Ja mitä säännöllisempi, sen parempi. Ja jos siellä esimerkiksi työn vaateiden puolelta on epäsäännöllisyyttä, niin säännönmukaisuuden löytäminen epäsäännöllisyyteen niin on silloin se avain. Et ei niin kuin ole ihan semmoisessa niin kuin poukkoilevassa tilassa, vaan että jos vaikka työvuorot vaihtelee, niin niihin aina kuhunkin rakenteeseen rakentuisi omanlaisensa rytmi. Se tarkoittaa sitä, että löytää oman rytminsä sinne epäsäännöllisyyteen. No sitten tämmöisiä, niin kuin, miten me voidaan ajastaa sitä unta, niin on muun muassa tämmöiset, että lähtee kävelylle ulkoilmaan muutamaa tuntia ennen aiottua nukkumaan menoa, tai että syömisen ajoittaa tietyllä tavalla, ja kun ruoan sulatukseen tulee mukaan meidän rauhoittumisjärjestelmä, eli se parasympaattinen puoli, niin se ikään kuin antaa vauhtia sinne unen alueelle. Sitä voi joskus käyttää apunaan. Tai sitten tämmöistä niin kuin lämmintä suihkua, mietoa, saunaa, ja totta kai sitten tämmöisten kognitiivisten kuormittumisten vähentäminen hyvissä ajoin ennen nukkumaan käymistä tarkoittaa ihan jo älylaitteidenkin poislaittamista. Ja toki sitten, mitä tässä nyt ei ole, niin tähän vuoden aikaan joillekin saattaa toimia kirkasvaloaltistus, eli se niin kuin selkeästi antaa aivoille silmien kautta signaalia siitä, että nyt alkaa päivä, ja kellottaa myös sitä meidän hormonaalista toimintaa, mutta sekin on hyvin yksilöä, niin kaikille ei kirkasvaloaltistus. Eli unipaine on se, että me tarvitaan semmoista tiettyä niin kuin aktiivisuutta, liikettä ja toimeliaisuutta meidän kehossa, jotta siellä sitten on sitä valmiutta käydä sinne uneen. Elpymisen hetket tukee unta, palautumista ja ikään kuin muistuttaa meidän kehosysteemiä, kun muuten me hyvin vahvasti ollaan enemmän siellä hermoston sympaattisella, siellä virittävällä kaasupuolella. Jostain syystä meillä tulee paljon ärsykkeitä ja signaaleja, ja se on tarkoituskin. Me tarvitaan sitä sympaattista puolta, mutta jotta sitä niin kuin vastapainoa ja sitä kautta tasapainoa siellä meidän hermoston ja aivojenkin tasolla on, niin ne elpymisen hetket on myös se niin kuin kultainen avain tässä palautumisen kokonaisuudessaan. Ja on se arki minkälainen tahansa, on se arki kotona tai siellä töissä, niin se rytmitys ja elpymisen hetket, on se sitten mikrominuuteista, hengitysharjoituksesta, liikkeen toteuttamiseen, asennonmuutokseen tai ulkoilemiseen, riippuen minkälainen aika on käytössä, niin ne kaikki on yhtä arvokkaita. Ennemmin toteuttaa ne, kun jättää toteuttamatta. Ja yleensä se edellyttää sitä, että me havahdutaan siihen mahdollisuuteen, että sen sijaan, että hakeutuu vaikka kännykän äärelle tai uutisointiin, niin ottaakin sen ajan itselleen. No myös syömisen puoli. Yllättäen me helposti ajatellaan, että syöminen on se alue, jolla me
rakennetaan energia ja piste, ja sieltä saadaan jaksamista, mutta joskus myös syömisen alue saattaa rakentua kuormittavaksi. Säännönmukaisuus, kohtuullisuus ja toki ne laatutekijät on ne, jotka niin kuin rakentaa sen, että onko se meille ja meidän kehojärjestelmälle, aivoille hyödyksi vai enemmän haitaksi. Ja siellä yksi semmoinen hyvä työkalu on ennakointi ja suunnittelu. Et pelkästään jo se, että mitä me siellä kaupassa, minkälaisia valintoja me siellä tehdään, niin pitkälti rakentaa se, että mitä me syödään. Ja jos syömisen aluetta ajatellaan, niin ennemmin syö ja rytmittää sitä, kun tekee sen liian myöhään, jolloin tulee nälkäkertymää ja energiavajetta, jolloin me mennään sinne autopilotin puolelle ja sitten tietoisten valintojen tekeminen esimerkiksi sillä alueella on jo paljon hankalampaa. Ja sitten me saatetaan kompastua siellä niihin pikaratkaisuihin, jotka on sitten sokeripitoisia tai epäterveellisempiä juttuja tai sitten se kofeiini, joka korjaa sitä tilannetta. Mutta syömisen alue on hyvin yksilöllinen, sitä määrittää paljon myös arvot, tulee olla hyvin tietoinen siitä omasta kehotuntemuksesta, että mikä siellä sopii. Ja ehkä ne ykköstekijät siellä on, että on se oikea-aikainen ajoitus ja se kohtuullisuus. Siitäkin voi lähteä vaan liikkeelle. Ja semmoinen säännönmukainen ja kevyt syöminen, mutta kuitenkin riittävästi, niin se rakentaa semmoista hyvää vireystilaa, koska me varmaan, en tiedä onko kaikilla, mutta ainakin mulla on semmoinen kokemus, kun on syönyt vähän itteensä ehkä turhankin ähkyyn ja raskaammanlaisesti, niin sitä seuraa aika vahva väsymyksen tunne ihan luontaisestikin, koska se rauhoittumisjärjestelmä, se parasympaattinen, tulee mukaan sinne ruoansulatuksen kanssa. Ja sitten esimerkiksi työpäivän aikana niin meidän se syöminen on sellaista, että se väsyttääkin, niin sitten siellä tulee niitä rinnakkaisvaikutuksia, että sitä aletaan sitten kompensoimaan jollakin muulla ja sitten se työn tekemisen taso ehkä heikkenee. Ja totta kai nesteytys ja kaikki tämän tyyppinen on siellä tosi tärkeänä. Vesi on tärkeä, mutta sitten hyvistä rasvoista tulee myös se niin kun, elimistön se kosteutus. Et joskus se veden juominenkin, jos se menee liiallisuuksiin, niin saattaa ne hyvät ravintoaineet, hivenaineet ikään kuin huuhtoa pois. Eli sen takia kaikessa kohtuullisuus ja kultainen keskitie. Että tälläkään alueella niin ei kannata itseltään lähteä kieltämään niitä herkkuja ja näin, koska tuskin me siihen halutaan ja pystytään sitten kuitenkaan pitkäaikaisesti sitoutumaan. Kehonhuolto on sitten vielä niistä arjen tavoista niin yksi semmoinen keskeinen asia. Tuossa on keskellä tuo UKK-instituutin tämänhetkinen reilun vuoden vanha määritelmä liikuntasuosituksista. Ja siinä oli niin kuin ilahduttavaa se, että siellä kaiken perustana on palauttava uni. Sitä on riittävästi ja että se on laadultaan. Seuraavana tulee tauotus, arkiaktiivisuus ja sitten vasta mennään sinne itse liikunnan alueelle. Mutta monesti meidän se kehon huolto ehkä käynnistyy turhan myöhään. Saman runoilijan kuin aikaisemminkin, että tämä kolotus nyt itkee ruumis. Kauan se jaksoi odottaa vuoroaan, pitkään vei ennen kuin sielu piini. Eli joskus meillä tulee se viisaus vähän jäljessä, että tarvitsisiko tehdä jotakin, että meillä tulee sitä kipua, kolotusta, jännitystä tai jotakin muuta stressin tuntua ja sitten me herätään. Se on täysin inhimillistä, mutta sitäkin meidän tulisi pyrkiä parhaan mahdollisuuden mukaan tehdä etupainotteisesti. On se sitten rentoutumista, sitä rauhoittumisjärjestelmän aktivoimista tai on se sitten joku kävelylenkki jollekin. Se voi olla mitä se ikinä onkaan siellä liikunnan alueella. Tärkeintä on, että astuu sinne tekemisen alueelle, että joskus meillä on se, puhuin siitä riittävyydestä, että me ehkä ajatellaan herkästi, että sen tarvii olla jotain suurta ja hienoa ja mahtavaa. Ja nyt esimerkiksi kun on ollut tämä erikoinen vuosi, niin ei ole ollut ehkä niitä paikkoja toteuttaakaan. Toki nyt on kaikki tämmöiset virtuaalitunnit on mahdollista, että jos on harrastanut joogaa tai
jotain muuta, niin se on toteutunut. Mutta me voidaan kytkeä näitä ihan sinne meidän omaan arkeen hyvin pieninäkin juttuina. Voi olla, että päivän aloittaminen minuutin rauhoittumisella ja vähän selän avaaminen parilla selkärankarullauksella riittää alkuun. Että on syytä kokeilla ja niiden kokeilujen myötä löytää, että mikä on se itselleen mielekäs, helppo ja myönteinen tapa huolehtia siitä omasta kehosta. Ja palautumisen alueelle, kun sitä erityisesti mietitään, niin me toki tiedetään kaikki lajit, jotka puoltaa sitä, että kehojärjestelmä rentoutuu. Meillä on joogat ja tai chit ja tämmöiset pehmeät muodot, erityisesti kävely, luonto, ne myöskin niin kuin aktivoi sitä meidän rauhoittumisjärjestelmää. Mutta sitten on ihan vaan tärinä. TRE on esimerkiksi yksi semmoinen aika suosittukin muoto rentoutumiseen, mutta että ei välttämättä tarvita mitään ihmeellisyyksiä. Pelkästään kosketuskin jo käynnistää meillä ikään kuin rauhoittumisjärjestelmän aktivoitumisen ja muuta. Mutta tässä tulisi rakentaa niin kuin mahdollisimman pienestä se alku. Et jos ei vaikka ole käynyt kävelyllä hetkeen, niin aloittaa siitä, että lähtee vaikka 5 minuutiksi, mutta pyrkii tekemään sen vaikka joka päivä. Sitä kautta siitä alkaa tulla tapa sen toiston myötä. Aistien avaaminen arjessa on joillekin saattaa olla hyvin luontainen, mielekäs ja se on niin kuin hyvin semmoinen vahva palautumista vahvistava kanava. On se luovan tekemisen muoto mikä tahansa. Jostain syystä meidän aivo- ja kehojärjestelmä on rakennettu niin, että kun me astutaan luovuuden ja aistityöskentelyn alueelle, niin meidän mieli rauhoittuu ja melko luontaisesti siinä se rentoutuminen ja rauhallinen olotila laskeutuu. On se sitten käsityö tai musiikin kuuntelu, ehkä musiikin tyylilaji toki siinä vähän ratkaisee, mutta että niitäkin voi lähteä kokeilemaan ja tunnustelemaan ja virittämään sitä, että mikä ehkä on se oma luova tapa siellä omassa arjessa. Niin nämä on hyvin semmoisia niin kuin toimivia ja vahvoja elementtejä. Ja sitten kun lähdet nyt toivon mukaan ehkä jotain pientä kokeilemaan, niin kaikki lähtee havainnoimisesta siitä, että alkaa vähän seuraamaan sitä omaa toimintaa, että minkälaisia tapoja siinä arkeen on rakentunut, minkä eri tasosta se on, mikä ehkä tuo kuormittavuutta lisää, mikä on sitä palautumista vahvistavaa. Eli sen havainnoimisen kautta, kun lähtee omaa toimintaa pohtimaan, niin me saadaan tietoa itsellemme, itsestämme, ja se on todella arvokasta, ja se on se lähtökohta, koska muuten meidän on vaikea kohdentaa ja lähteä tekemään mitään muutosta, jos emme olla tietoisia siitä omasta toiminnasta, ja ihan omaa ajatteluakin, niitä sisäisiäkin tekijöitä, voi lähteä katsoa vähän ulkopuolelta ja uteliaana, että mielenkiintoinen ajatus ja mistäköhän tämäkin kumpuaa ja mistä tämä on napattu ja mitä sen sisään kätkeytyy ja minkälaista olotilaa se rakentaa, miten se ehkä ohjaa omaa toimintaa, mitä tapoja tähän ajattelun taakse rakentuu. Ja varsinkin niiden sisäisten tekijöiden tarkasteluun ja havainnointiin meidän tulisi pyrkiä avaamaan sellaista avointa, myötätuntoista ja uteliasta mieltä, koska siellä sitten semmoinen, ja huumoria, turha kriittisyys, niin se voi helposti kolkuttaa, tulla käymään, mutta että senkin voi vastaanottaa sitten myötätuntoisesti ja todeta, että okei, että tämä on hyvin inhimillistä ja sitten koittaa kääntää sitä näkökulmaa. Ja sitten kun on saanut tietoa itselleen omasta toiminnastaan, on ne sitten sisäisiä ulkoisia tekijöitä tai itse sitä toiminnan aluetta, niin sitten mitä haluaa lähteä muuttaa, minkälaisia työkaluja alkaa käyttämään, valitsee sen,
mieluiten yhden asian ja sitten lähtee järjestelmällisesti viemään sitä eteenpäin. Ja se niin kuin vie sitä muutosta. Ja siinä vielä alkuun on hyvä määrittää ihan konkreettisesti, että missä sitä tekee, milloin ja miten sitä harjoittelee. Mä aikoinaan harjoittelin sisäisen puheen uudelleen määrittämistä vuosia sitten, niin mulle jostain syystä kylpyhuone ja peilin edessä oli tosi tehokas. Ja sitten oli jotain postit-lappuja, koska alussa tuntui siltä, että tämä ei todellakaan tämä ajatus omasta itsestäni ole totta. Eli siellä oli selvä niin kuin ristiriita siihen vanhaan kaikuun, mitä sisäisessä, eli ajatuksesta omasta itsestä se minäkäsitys. Ja sitä sitten tuli muokata lempeämmäksi ja tarkoituksenmukaisemmaksi, niin se esimerkiksi toimi hyvin. Mutta näitä voi rakentaa sitten itsellensä sinne arkeen, että mikä on sitten se kaikkein paras ja semmoinen joustavuus on siinä tosi tärkeä. Ja sitten myös se, että millä tavalla palkitsee. Että huomioi sen, että vau, tänään meni taas vähän paremmin. Pieni askel. Jotkut tutkimukset on sanonut, että ylävitonen peilin edessä itsensä kanssa ja loistava hymy niin olisi niin kuin tosi tehokas semmoisen positiivisen feedbackin antamisesta itse itselleen, niin sitäkin voi sitten. Mutta tässä nyt on tämän webinaarin ikään kuin läpimeno meillä. Tunti on tosi lyhyt aika tähän laajaan käsitteeseen ja näin, mutta että toivon mukaan jonkunlaista näkemystä, ehkä pientä oivallusta ja semmoista innostusta ja uteliaisuuttakin nämä kokonaisuudet sulla avasi. Muutamia asioita, Sari, mitkä voisin nostaa tässä, niin siellä saa meidän kuulijat ehkä niin laittaa kysymyksiä mielellään tänne. Niin sanoit minusta aika makeasti tuossa, että kun ne on niin yksilöllisiä. Niin muun muassa mä olen 25 vuotta mennyt nukkumaan täydellä mahalla, eli mä syön hyvin puoli tuntia ennen ja aktivoin parasympaattisen hermoston. Et me ei voida täysin niin noudattaa tätä oppikirjan juttua, vaan se on mun kehokseli-yhdistelmälle ihan loistava ja uni on tutkitustikin levollista ja hyvää. Eli tässä tietyllä tavalla se arvokas itsensä kuuntelu ja sen oman kehon ymmärtäminen ja tiedostaminen, kun lähtee muuttamaan sitä palautumista, rakentaa parempaa palautumistapoja. Ja ehkä niin toinen, minkä haluaisin nostaa ehdottomasti, mikä varmaan monella heräsi, niin se, että miten tavat rakentaa tätä meidän palautumista, tavat rakentaa meidän holistista hyvinvointia ja kuinka vähän me välillä ollaan tietoisia, kun se elämä on ajanut tietyn kaavan kautta meitä. Ja ehkä niin tähän liittyen mekin, kun ollaan näiden asioiden kanssa paljon valmennusasiakkaiden kanssa askareltu, niin usein kohdataan siihen, että nice to know, me tiedetään tosi paljon. Ei puhuta rakettitieteestä, toki nykyään voidaan vähän aivo- ja hermostietoa enemmän, mutta miten se muutos menee sinne omaan arkeen ja miten saa sen pysyvän muutoksen, niin silloin kyse on tapojen muutoksesta. Ja tämä on myös yksi, mihin me ollaan rakennettu sitä meidän verkkokurssia, että siellä saadaan pysyvää muutosta parempaan palautumiseen. Joo, ja toi oli just mitä sä sanoit tuosta niin kuin sun hyväksi tavaksi muotoutuneesta siitä illan syömisestä, niin se on nimenomaan se, että siinä käynnistyy tavallaan se ratsuheppa tai näin, jonka kyytiin sitten on hyvä niin kuin, ikään kuin lähteä. Eli se syömisen ajoittaminen siinä kohtaa toimii sulla ihan loistavasti. Ja just tässä, se esimerkiksi on se unipaine, jonka sä sinne rakennat. Kyllä. Ja taas jollakin toiselle se olisi ihan huima juttu mennä niin kuin mahan kanssa nukkumaan, että ollaan tässä paljon keskusteltu, mutta tutustuminen kehoon, tutustuminen mieleen ja ehkä nyt se,
miten me koetaan tätä tärkeäksi, niin esimerkiksi tämä verkkokurssi, mikä nyt on rakennettu, niin täällä tulee joka aamu pieni video ja täsmäajatus, miten voi lähteä päivää ruokkimaan. Et me on koettu jotenkin, että jos kerran viikossa tulee kauheasti materiaalia ja verkkokurssilla suuri osa teistä on jollain ollut, että me joka aamu ikään kuin heräteltäisiin sinne mukaan taas pitämään yllä ja rakentamaan uusia tapoja, vai miten sä Sari koit, kun tätä pohdittiin? Joo, nimenomaan näin. Ja se mahdollistaa myös sen, että voi jakaa enemmän, kun se tulee päivittäin. Mutta mallejahan on niin monta, kuin meitä on ihmisiä, mutta että niitä pieniä jyväsiä sinne ja se konkreettisuus ja voidaan kutsua siihen mukaan joka päivä, niin on tässä. Ja kun tiedetään kuitenkin, että palautuminen ja mikä muu tahansa, niin edellyttää sitä päivittäistä tekemistä ja siihen virittäytymistä. Mutta tästä mä laitan sen tallenteen kanssa teille kaikille linkin, mistä saa lisätietoja, voi käydä katsoa sisältöä teille, jo tätä kiinnostaa. Tosi mielellään kuullaan Sarin kanssa kyllä kommentteja tai kysymyksiä, tai Sari illan asiantuntijana vastailee mielellään, että mitä ajatuksia herätti tämä. Mä olin tosi iloinen, kun puhuttiin paljon siitä tapoihin liittyvästä asioista, koska aika harvoin mikään muuttuu ennen kuin se toimintamalli muuttuu ja siitä tulee pysyvä. Kyllä. Täällä tulee kiitoksia linjoille ja mitä ajatuksia muita herää siellä. Tuossa vielä, kun mä näin nyt samalla tämän Sarin kalvot itsekin ensimmäistä kertaa, niin mitä ehkä tuossa nostin mieleen, sä panit sinne sen taputtelun. Avaatko vähän, kun tämä on vieras monelle, miten taputtelulla voidaan rauhoittaa? Joo, no osaltaan se perustuu ihan siihen, että me tullaan enemmän meidän kehoon. Et pelkästään niin kun kosketus sinänsä, että jos tuntee olonsa rauhattomaksi tai vähän kuormittuneeksi tai näin, niin se kosketus ikään kuin konkretisoi meille meidän kehon. Et joskus me ollaan etääntyneitä ikään kuin meidän omasta kehotuntemuksesta, niin se rauhoittaa. Ja sitten voi olla ihan sivelyt, että käy kauttaaltaan läpi sekä jalat että vatsan alue, että rintakehää. Ja joskus tämä saattaa toimia ihan semmoisena, että jos väsyttääkin, niin se ikään kuin tuo sitä semmoista virittyneisyyttä siihen omaan kehoon, vähän herättää. Ja tietysti naputtelut ihan sitten niin kuin kauttaaltaan täällä pään alueella, mutta että ylipäätänsä se kehokosketus, niin se on semmoinen konkreettinen ärsyke. Ja kiitos tosi paljon, kun nostit sen. Mä itse kyllä entinen urheilija. Olin se, joka lähti 15 kilometrin lenkille palautumaan vielä 2000-luvulla. Ja se todellakin oli se kuormittava tekijä ennen kuin näitä lähti tutkimaan ja perehtymään. Ja olen huomannut myös valmentaessa palautumiseen ja stressiin liittyviä asioita, että nämä on vähän välillä sellaisia kevyitä, että näitä pitää vähän houkutella, että voiko oikeasti tämmöiset keinot auttaa. Ja sikäli uteliaasti me tuodaan myös monenlaisia näitä keinoja sinne verkkokurssille, että pääsee tutustumaan ja löytämään itselle sopivat keinot. Itse kyllä niin kuin paljon puhun tästä kosketuksesta, sivelystä, tärinästä, että toki mitä ne keinot onkaan, niin mitä lähtee uteliaasti tutkimaan, mitkä liittyy omaan palautumiseen ehkä. Kyllä. No jos sä ajattelet sanoa jonkun yhden vinkin tähän loppuun, webinaarin loppuun, että nyt kun ihmiset lähtee miettimään tapojen muutosta ja toivottavasti muutamia nähdään meidän verkkokurssillakin ja jatketaan yhdessä siellä, niin mikä on se, mistä nyt kannattaisi lähteä liikkeelle? No kyllä se on siitä omasta havainnoinnista, että tulee tietoksi. Se ei aina ole niin hienoa, koska sit kun sieltä siis päivittäinhän minä itsekin mokailen näiden suhteen. Siis tää on elämää, tää on niin kuin jatkuvaa päivittäistä tekemistä, niin sitä ei kannata niin kuin säikähtää eikä sillä lailla karsastaa, mutta se havainnoiminen on tosi tärkeää, että me saadaan tietoa meille itsellemme siitä.
ja kyllä paljon lähtee meidän omasta ajattelusta. Kyllä. Ja se sitoutuminen, mutta että toki voi lähteä myös suoraan sinne toiminnan alueellekin, että minkä semmoisen pienen asian sitten ottaa itselleen mukaan sinne arkeen. Se voi olla se ulkoiluhetki tai jos ei ole tauottanut aikaisemmin, niin sitoutuu siihen, että vähintään kerran päivässä ottaa sen minuutin itselleen. Se voi olla joku tämmöinenkin. Joo. Ja lähinnä ottaa se minuutin itselleen vähintään 2 viikkoa, että näkee muutoksen. Ja tuohon ehkä itse haluaisin vielä loppuun sanoa sen, mikä mua oivallutti muinoin se, että aina kun mä nousin sängystä ylös, niin mä istuin hetken aikaa, kun mä laitin jalat sängyn laidalle ja havainnoin siinä, että okei, miten mä nukuin, mitä mulle kuuluu ja miten mä käynnistän tämän päivän. Ja se autopilotin, sä sanoit hienosti, että se miten käynnistää aamun ja miten laskeutuu uneen, kun niistä olisi tietoisia, niin me johdetaan aika hyvin sitä koko päivän palautumista. Joku tämän tyyppinen voi toimia jollekin meille. Joo, kyllä. Joo, mulla on ihan sama, että mä aamulla kohtaan ensimmäisenä itseni. Ja se on semmoinen arvokysymys siinä, että vaikka muuten se päivä sisältäisi kuinka paljon kuormittavia tekijöitä tai näin, niin se päivä alkaa ja päättyy siihen itsensä kohtaamiseen. Hyvä. Täällä on 2 hienoa ajatusta, mitkä nostaa, ja sitten ruvetaan pikkuhiljaa lopettaa, kello on 6, niin se, että jos tämä webinaari on antanut vähänkään oivalluksia siihen, miksi tämä vuosi on voinut olla hieman tavallista väsyempi, niin aivan loistavaa, ja Sari avasi tosi kivasti sen, mitä tämän vuoden aikana, miten nämä tapahtumat on voinut vaikuttaa meidän hermostoon ja meidän olemiseen, ja samoin tämä halamisen tärkeys, varsinkin nyt, jos ei sitä lähikontaktia saada, niin kyllä meidän on hyvä aktivoida niitä aivojen hormonikeskuksia ja saada sitä hyvän olon hormonia liikkeelle, jota kaikki tarvitaan, oksitoneja ja niin edelleen. Kyllä. Kiitos Sari sulle, kun sain pitää tämän webinaarin, ja tosi paljon kiitoksia meidän yleisölle siellä. Mä huomenna jossain kohtaa laitan tästä tallenteen ja mielellään kysymyksiin varmasti Sarin kanssa vastataan sen jälkeen. Kyllä. Kiitos.